Joo, joulu on alkanut saapumaan. Vaimon piti vähän laittaa tuohon tietokonepöydällekin, niin tuonne punainen joululiin. Ja vaimon kanssahan ei kannata kiistellä näistä. Jos päättää, että siihen laitetaan nainen, jos päättää, että siihen laitetaan punainen, niin ihan turha ruveta kiistelemään, että silloin siinä on punainen joululiin. Tietokonepöydälle. Mutta ei siinä mitään. Joulu tekee tuloaan ja tontut jo hiippailee. Hiippailee latoja ja puitten takana. Onko sillä kaikki ollut kiltisti tänä vuonna? Topiko pukki lahjoja ja muori torttuja. Muori tarjoaa joulutorttu kaikille. Joo, pitää tuossa pihalla koota käydä ja siellä on tuossa kärri tosiaan vajaa se näkyy. Se on puulasti. Minä olen vaan tuota yhdestä paikasta hain noita puita, niin ilmasin sua ja tuota sekaa puuta on lautatavarata. Itse asiassa laavossa on ollut kun saannutkin lämmittäminen ihme hyvä lämpöarvo, että yhdellä pesällä on saanut saanan lämpimisen, että tuota, ei ole laavatka huono lämmitysmateriaalia. Joo, siinä on nyt mulla uudet pihit. Näillä sitä haakia irrotellaan sitten ja tässä on nimittäin kätevät. Noi. Tuommoiset leuvat, että siinä on pitkä varsi, niin ne on helppo tällä kun ne nupata koukut haaven suusta. Ja noin pitkä on tosiaan varsi, niin ne on paljon paremmat kuin semmoset pienet, missä on semmonen yksi kauha, että ne on monesti niin lyhyviä, niin tällä saa pitkällekin, jos on tuota mennyt, niin ja tosi helposti saa nupattua noin. Tuommoiset tuli ostettu. Pikku hankinta. Käypäpä siellä hiljaa kahtomassa, että tuota, onko teillä pikku kaveri? Kahtokipas mikään pikku. Oho, hattu mennyt silmille. Siellä se pikku tonttu nukkuu. Oho. Vielä se pikku tonttu vettää unia. Ja teettää pikku tonttu sinne. Kyllä. Pakkasta on nyt tommonen 18 astetta. Tää on aika viliposta pitää. Lunta tuli yhtenä yönä niin 15 senttiä. Sittenhän oli eilen kävi semmonen, niin oli oikein hyvän tuurin päivä, niin lähdin tuossa käymään kyläkaupalla. Yöllä on satanut lunta, niin ensin jään tähän tuota tielle kiinni tuonne vähän matkan päähän, niin ei ollut vielä kerenneet aarata tuota, niin lähdin vaan ajamaan mistä kyllä sitä piässä, niin kiinni jää. Sitten vetän traktorin mut pois. Siitä lähdin jatkamaan kaapalle matko, niin Volkswagenista katkesi moniuraa hihna. Elikkä se on se hihna. Elikkä siitä lähti pois pelissä silloin, niin akku rupesi tyhjenemään ja sitten ohjaustehosti lähti kansan, niin sano pelistä pois ja tuota ja eilen tilasin sen moniuraa hihnan, pitää vaihtoa se tuossa ja tuota motonetistä tilasin ja vaihtokohan se tullaan, näin pois. Se on ollut hyvää, kun vähän semmoista huonon tuuri aamu oli. Siellä on tosiaan puita sitten tuossa. Puita lasti ja on kyllä miehekkäveriset kroksat. Ei voi muuta sanoa. On niin miehekkään väriset. Vittu, minä en saa yhdellä kellä alokkaa, saatana. Kylmäkki on Esterin perässä. Joo, otettapas siitä vähän puita jo.
takka. Lämmittää vähän takkoa ja tämän kun takka ja sitten tuo ilmalämpöpumppu on, niin se on semmonen hyvä yhdistä. Kyllä pysyy mökkilämpö. Siellähän on tosiaan Pasiikki nyt. Viherahan Pasi saanut kansa pojan ja tuota, kyllä sillä Pasiinkin sydän tais Pasiin nyt sydän tais sullo siitä tapahtumasta, että tuota, kyllä se oman lapsen syntyminen, niin se on hieno asia, mitä pystyy elämässä tapahtumaan, ja yksi isommista asioista, että ei siinä mitään. Viheraho junior ja Pottukora junior on nähnyt päivän valo. Sitä asiaa ei jos toki olisi moni uskonut, jos olisi niinku pari vuotta sitten sanottu, että Pasi Viheraho ja Pottukora saa niin lapsen vauvan niin muutaman päivän sisässä. Niin joku osoittaa sanota, älä puhu paskaa. Tänään se vuonna nyt asia on.